Moikka! Mä oon Eeva Järvenpää. Tässä opintomoduulissa ja näillä videoilla mä tulen käymään läpi DFA:han eli kokoonpanoystävälliseen tuotteen suunnitteluun liittyviä asioita. Tervetuloa mukaan! DFA-kokonaisuus on jaettu 5 erilliseen videoon. Tässä ensimmäisessä videossa johdattelen aihepiiriin. Mitä DFA tarkoittaa, miksi se on tärkeää ja mitä hyötyjä DFA:n odotetaan tuovan. Toisessa videossa esittelen DFA:n periaatteet ja sitten kolmannessa videossa annan käytännön esimerkkejä näiden periaatteiden soveltamisesta. Neljännessä videossa selitän, miten tuotteelle tehdään toiminnallinen analyysi ja miten sen perusteella lasketaan suunnittelutehokkuudelle numeerinen arvo. Nämä on olennainen osa kokoonpanon huomioon ottavaa suunnittelumenetelmää. Viidennessä eli viimeisessä videossa esittelen joitakin DFA-työkaluja ja tarkastuslistoja, joita voidaan käyttää DFA-analyysin tukemiseen. Mitä DFA siis on? Lyhyesti sanottuna voidaan todeta, että kokoonpanon huomioon ottava suunnittelu eli DFA on systemaattinen suunnittelumenetelmä, jonka tavoitteena on suunnitella tuotteet helposti kokoonpantavaksi. Kokoonpano viittaa prosessiin, jossa osat liitetään yhteen alikokoonpanoiksi tai lopputuotteeksi. Yksi DFA:n pääperiaatteista on vähentää osien määrää, jolloin kokoonpano yksinkertaistuu ja myös nopeutuu. Yksinkertaistamalla tuoterakennetta ja kokoonpanoprosessia DFA pyrkii eliminoimaan mahdolliset ongelmat ja virheet, joita voisi tapahtua kokoonpanoprosessin aikana. DFA on relevantti menetelmä sekä manuaaliselle, eli ihmisen tekemälle, että automaattiselle kokoonpanolle. Erityisen tärkeää se on kuitenkin automaattisessa tuotannossa, sillä robotti ei ole yhtä joustava resurssi kuin ihminen. DFA kuitenkin tehostaa myös manuaalista kokoonpanoa. Näissä opinnoissa keskitytään kuitenkin erityisesti automaattiseen kokoonpanoon. Automaattisessa kokoonpanossa osien määrän vähentämisen lisäksi erityisen tärkeää on suunnitella osat siten, että niitä on helppo käsitellä, syöttää, asemoida ja liittää. Miksi DFA sitten on tärkeää? Tuotekehitysvaiheessa asetetaan tuotantojärjestelmälle ja prosessille vaatimukset ja rajoitteet. Tässä kuvassa havainnollistetaan tuotteen, prosessin ja tuotantojärjestelmän tai kokoonpanojärjestelmän riippuvuuksia toisistaan. Tuote ja sen ominaisuudet vaikuttavat prosesseihin, jotka puolestaan vaikuttavat kokoonpanojärjestelmään ja päinvastoin. Esimerkiksi monimutkainen tuoterakenne johtaa yleensä monimutkaiseen kokoonpanoprosessiin. Monimutkainen kokoonpano asettaa edelleen vaatimukset esimerkiksi tuotantojärjestelmän laitteistolle. Toisaalta, jos suunnitellaan esimerkiksi uutta tuotetta olemassa olevalle järjestelmälle, asettaa järjestelmä rajoitteita tuotteelle. Kokoonpanolla on merkittävä vaikutus tuotannon kokonaistehokkuuteen, koska se on usein kallein ja aikaa vievin tuotantovaihe. Se vaatii myös yleisellä tasolla paljon manuaalista työtä, jonka työvoimakustannusten osuus kokonaiskustannuksista voi kasvaa suureksi. Taloudellisten syiden lisäksi on huomattava, että kokoonpano on kaikista tuotantovaiheista lähinnä asiakasta. Tämä tarkoittaa sitä, että virheet kokoonpanossa voivat pilata asiakaskokemuksen. Siksi on erittäin tärkeää, että tuotesuunnittelijat ottavat huomioon paitsi suoraan asiakastarpeista johdetut tekniset ja muotoiluvaatimukset, kuin myös valmistus- ja kokoonpanoprosessin asettamat vaatimukset. Hyvin suunniteltu tuote ei siis ainoastaan täytä asiakkaan vaatimuksia, vaan se on myös yksinkertaista valmistaa ja koota.
Tällöin asiakastyytyväisyyden lisäksi oma tuotanto on tehokkaampaa ja sisäiset laatupoikkeamat vähenevät. Tämä kuva havainnollistaa hyvin tuotesuunnittelun vaikutusta tuotteen kokonaiskustannuksiin. X-akseli näyttää eri tekijöiden, kuten tuotekehityksen, materiaalien, työvoiman ja yleiskustannusten aiheuttamat toteutuneet kustannukset, kun taas Y-akseli kuvaa näiden eri tekijöiden vaikutusta tuotteen kokonaiskustannuksiin. Tästä kuvasta on helppo nähdä, että tuotesuunnittelulla tai tuotekehityksellä on valtava vaikutus sitoutuneisiin kustannuksiin, noin 60–85% riippuen tuotteesta. Vaikka itse tuotesuunnitteluvaihe aiheuttaa vain noin 5–7% todellisista toteutuneista kustannuksista. Tämä johtuu siitä, että tuotesuunnittelun vaiheessa tehdyt päätökset suurelta osin sitovat myöhempiä vaiheita tuotteen elinkaaren aikana, esimerkiksi materiaalien, kokojen, muotojen, viimeistelyjen sekä toleranssien valinnan osalta ja niin edelleen. Eli suunnitteluvaiheessa tehdyillä päätöksillä on suuri vaikutus tuotteen kokonaiskustannuksiin. Tämä kaavio havainnollistaa käytännössä samaa asiaa kuin edellinen kuva, mutta hieman eri näkökulmasta. X-akseli esittää tässä tuotteen elinkaaren vaiheet konseptisuunnittelusta aina tuotteen käyttö- ja kierrätysvaiheeseen saakka. Y-akseli taas kuvaa kustannusten prosentuaalista osuutta. Punainen viiva havainnollistaa sitoutuneita kustannuksia, kun taas tämä vihreä viiva näyttää toteutuneet kustannukset. Lisäksi täällä on violetti katkoviiva, joka havainnollistaa muutoksen helppoutta, eli sitä, kuinka helppoa tuotteeseen on toteuttaa suunnittelumuutoksia. Pääviesti tässä kuvassa jälleen on se, että suurin osa tuotteen elinkaaren kustannuksista sitoutuu tuotesuunnitteluvaiheessa. Mitä aikaisemmin tuotanto otetaan huomioon, sitä helpompi muutos on toteuttaa. Siksi on erittäin tärkeää ottaa kokoonpantavuus huomioon jo konseptisuunnitteluvaiheessa. Katsotaanpa sitten DFA:n soveltamisen hyötyjä. Ensinnäkin tuotteessa on vähemmän komponentteja. Tällöin eri komponenttien, tuotteen sekä kokoonpanoprosessin hallinta on helpompaa. Kun kokoonpantavia osia on vähemmän ja jäljellä olevat osat on helpommin kokoonpantavia, kokoonpanotoiminnot helpottuvat ja prosessiajat lyhenevät. Kokoonpanon ongelmakohdat ja mahdollisuudet virheisiin on pyritty minimoimaan jo suunnitteluvaiheessa, joten myös laatu paranee DFA:n myötä. Yksi tavoitteista on suunnitella tuote kerralla valmiiksi asti. Kun kokoonpantavuus on huomioitu jo varhaisessa vaiheessa, niin iterointikierrosten ja prototyyppien määrä vähenee. Ei pitäisi käydä niin, että tuotannon alettua huomataan, ettei tuotetta voidakaan koota tai että se on erittäin vaikeaa ja tuote on palautettava takaisin suunnittelupöydälle. Tämän seurauksena suunnittelu nopeutuu ja kulut vähenevät. Yksinkertainen tuote tarkoittaa yksinkertaista kokoonpanojärjestelmää, mikä taas tarkoittaa, että järjestelmän pystyttäminen on helpompaa ja tuotannon käynnistäminen nopeampaa. Kuten jo aikaisemmin mainittiin, DFA ei ole hyödyksi ainoastaan automatisoidulle kokoonpanolle.
Vaikka ihminen on paljon joustavampi kuin robotti, niin DFA:n ansiosta kokoonpanosta tulee yleensä myös ihmiselle helpompaa ja mielekkäämpää. Yleisesti ottaen voidaan olettaa, että jos tuotetta parannetaan automaatiota silmällä pitäen, niin sillä on myös positiivinen vaikutus manuaalisen kokoonpanon näkökulmasta. Täytyy kuitenkin huomioida, että joskus se voi vaikuttaa kielteisesti ergonomiaan. Automaatiossa suositaan ylhäältä alaspäin suuntautuvaa kokoonpanosuuntaa, mutta manuaalisessa kokoonpanossa se ei aina ole ergonomisista syistä suositeltavaa. Erityisen tärkeää DFA on automatisoidun kokoonpanon näkökulmasta. DFA selvästi kasvattaa edellytyksiä automatisoinneille ja sen hyödyntäminen on perusteltua, vaikka automatisointi ei juuri tällä hetkellä olisikaan suunnitelmissa. Laiteinvestoinnit myös vähenevät DFA:n myötä. Järjestelmästä tulee yksinkertaisempi tai suunnittelussa on huomioitu olemassa olevan järjestelmän ominaisuudet ja rajoitteet. Myös työkalujen huomioiminen on osa DFA:ta. Sen mukaan osat ja kokoonpanot kannattaa suunnitella jo varhaisessa vaiheessa niin, että useampia osia voidaan käsitellä samalla työkalulla. Tällöin tarve monille erilaisille työkaluille vähenee. Koska osia on vähemmän, niin luonnollisesti myös dokumentaatiota on vähemmän, mikä helpottaa tuotehallintaa eri tietojärjestelmissä. Myöskin ostettavia osia on vähemmän, jolloin toimitusverkoston hallinta yksinkertaistuu. Kaiken kaikkiaan DFA:n asianmukainen soveltaminen johtaa pienempiin kokonaiskustannuksiin. Tässä kuvassa on tiivistettynä DFA:n hyödyt. Hyödyt on jaettu kahteen kategoriaan, eli niihin, jotka ovat seurausta osien vähentämisestä ja niihin, jotka ovat seurausta yksinkertaisemmasta kokoonpanoprosessista. Osien vähentäminen johtaa siihen, että tuotteessa on vähemmän osia suunniteltavaksi, materiaalikustannukset ovat pienemmät, alihankkijoita tarvitaan vähemmän ja ostoja on vähemmän ja logistiikka on yksinkertaisempaa niin sisäisesti kuin koko toimitusketjussa. Myös keskeneräinen tuotanto eli ket ja varastotasot ovat pienemmät. Yksinkertaistettu kokoonpanoprosessi taas johtaa siihen, että saavutetaan parempaa laatua. Tarvitaan vähemmän työkaluja ja kiinnittimiä, saavutetaan yksinkertaisempi ja edullisempi kokoonpanojärjestelmä, mahdollisuus joustavaan ja automatisoituun kokoonpanoon paranee, saavutetaan lyhyempi kokoonpanoaika ja mahdollisuus tuotannon skaalaamiseen ja mittakaava etuihin valmistuksessa. Mittakaavaetu on mahdollinen, mikäli osat on suunniteltu monikäyttöisiksi tai jos monet eri tuotevariantit jakavat samoja komponentteja, jolloin osien tuotantomäärät voidaan pitää suurina. On muistettava, että DFA:ta ei pidä ajatella kertaluontoisena projektina tai analyysinä, joka toteutetaan tuotteelle vain kerran. Pohjimmiltaan DFA on ajattelutapa, joka jokaisen suunnittelijan tulisi sisäistää ja hyödyntää sitä osana jokapäiväistä suunnittelutyötä. Tuotekehittelijällä tulisi olla riittävästi tietoa tuotannon näkökulmasta ja suunnittelijoiden tulisi aina pitää mielessään hyvän suunnittelun perussäännöt. Suunnittelijalla tulisi olla riittävä tietämys valmistuksesta ja tuotannosta.
Kuitenkin tulet huomaamaan näillä seuraavilla videoilla, että hyvien suunnittelupäätösten tekeminen vaatii paljon tietoa eri näkökohdista, esimerkiksi materiaalin ominaisuuksista, valmistus- ja kokoonpanoprosessista ja menetelmistä ja niin edelleen. Kaikkea tätä tietoa ei ole yksittäisellä suunnittelijalla tai edes suunnittelutiimillä. Tehokas DFA vaatii siis yhteistyötä eri suunnittelualojen ja osastojen välillä, erityisesti tuotesuunnittelun ja tuotannon välillä. Yrityksen eri osastoilla on DFA:n suhteen erilaisia motivaatiotekijöitä, mutta loppupeleissä kaikki hyötyvät siitä jotenkin. Tuotekehitys on erityisen kiinnostunut paremmista tavoista suunnitella ja kehittyneemmistä teknisistä ratkaisuista. Järjestelmäsuunnittelua sen sijaan kiinnostaa yksinkertainen ja kustannustehokas tuotantojärjestelmä sekä mahdollisuus hyödyntää olemassa olevia resursseja. Tuotannon suunnittelun motivaatio on läpimenoaikojen lyhentämisessä ja tuotannonohjauksen helpottamisessa. Laatupuoli taas on kiinnostunut parantamaan tuotteen laatua ja vähentämään reklamaatioita sekä sisäisiä laatupoikkeamia. Ja lopulta myös yrityksen johto kiittää, kun kustannukset on laskeneet, vaikka DFA saattaakin aluksi nostaa kustannuksia. Viimeisenä asiana katsotaan nopeasti muita yleisesti käytettyjä lyhenteitä tähän aiheeseen liittyen. Eli DFA, Design for Assembly, on yleistermi, joka kattaa sekä manuaalisen että automatisoidun kokoonpanon. Lyhenne DFAA eli Design for Assembly Automation käytetään, kun halutaan korostaa, että analyysi on tehty nimenomaan automaation näkökulmasta. DFM, Design for Manufacturing, tarkoittaa valmistuksen huomioimista tuotteen suunnittelussa. Ja DFMA, siinä otetaan huomioon sekä valmistus että kokoonpano. Valmistuksella viitataan siis valmistusmenetelmiin, eli esimerkiksi sorvaukseen, jyrsintään tai vaikkapa ohutlevytekniikoihin. DFE, Design for Environment, tähtää ympäristöystävälliseen suunnitteluun. Ja lopuksi DFX, Design for X, missä tämä X voidaan korvata melkein millä tahansa termillä. Se voi liittyä esimerkiksi tuotteen tiettyyn elinkaaren vaiheeseen, purkamiseen, kierrätykseen, huoltoon, kunnossapitoon ja niin edelleen, tai johonkin tiettyyn ominaisuuteen, kuten laatuun, kustannuksiin tai ympäristövaikutuksiin. Tässä oli ensimmäinen video kokoonpanoystävälliseen suunnitteluun liittyen. Kiitos kun kuuntelit.